No niin, oikea kuvauspaikka löytyy. Tänään postasin Toni Nummelan videoblogiin ensimmäisen videokommentointini ja päätin tänään tehdä ensimmäisen varsinaisen videoblogipostauksen. Tyttäreni sanoi pari päivää sitten, että Suomessa kulttuuri ei ole vielä valmis siihen, että ihminen kulkee kameran kanssa julkisella paikalla ja puhuu kaiken kansan nähden niitä sun näitä ja blokkaa esimerkiksi YouTubeen. Minäkin olen tässä Turun Martissa kahden tai itse asiassa neljän kerrostalon syleilyssä ja veikkaan, että muutama mummo katsoo minua tuolta ikkunasta, mutta en anna sen häiritä tai vaikuttaa minun blogipostauksen, jonka aihe on tänään ympärilleni näkyvät syksyn lehti. Instagram, Facebook ja Twitter mahdollistavat kaikki kuvien ja jakamisen netissä. Kun kuvia jaetaan, meillä ihmisillä on taipumus siihen, että me jäämme kaikki samanlaisia kuvia. Tämän hetken kuumin postausaihe ovat nämä kauniit keltaiset lehdet, joista jokainen haluaa ottaa sen maailman hienomman valokuvan ja jakaa sen netin. Mutta hei, minä olen nähnyt syksyn lehdet. Niitähän on kaikkialla. Kiitos. Minulle riittää se, että minä näen niitä luonnossa. Mutta kieltämättä syyllistyn itsekin tähän samanlaiseen kuva-jargonin tai stereotypioiden jakamiseen. Lomalla jaan lomakuviani, rantakuviani tai sitten syksyn tai loppukesän sienestyskauden alkaessa on mitä mukavinta näyttää se sienesalaista kaveri. Mutta olisikohan netissä jotain muutakin jaettavaa? Olisiko meillä jotain originaalimpaa kerrottavaa elämästämme ja jakamista omasta elämästämme kuin ne syksyiset lehdet, joita nyt tässä ympärilläänkin näyttää olevan leikkaisi muutama miljoona kappaletta. Ei muuta, blogaamiseen. Tässä oli ensimmäinen originaali blogini, jonka aiheena oli tosiaan syksyn lehdet. Kiitos inspiraatiosta, Toni Nummelan.